Hyvää päivää. Hei. Ihanaa tulla tälle torimyymälään. Minä haluaisin ensin ostaa hieman herneitä. Ja Hei. en ole ennen maistanut tuollaisia herneitä. Voisitteko näyttää, miten ne syödään ja miten, että ne ovat varmasti hyviä? Voisitko näyttää ja maistaa yhden puolesta? Eli siis olet ujo niitä. Minä olen vähän ujo herneiden suhteen. Minä en... Eli palon voi kopauttaa näin Juu. ja sitten täältä avaa. Ahaa, aivan. Tai sitten sen voi vain painaa tästä. Ja sitten se avautuu. Joo. Tulee... Sitten Riana, sinä toi ulos. saat kanssa... Sit vaan vedät tälleen, katso. Joo. Sit siitä tulee. Sit vaan näin. Siitä on enää yksi lusi. Joo. Maista. Kiitoksia. No niin, minä maistan tämän. Herkullisesti, joo. Okei. Okay. Hei! Ostokset jäivät. No, toinen jos sitten voin syödä näitä. No, tulithan. No niin, kiitos. Eli minä voin tästä maistaa sitten. Mm. Maksan kyllä. Maistakaa tekin, että tiedän, että se on varmasti tuoretta ja terveellistä. Juu. Ja nyt halusin samalla maistaa, että tämä on kuulemma jotain herkullista juustoa. Miten tätä syödään? Voiko tämä näyttää, voiko se laittaa suoraan suuhun? Miten se laittaa? Eikö se dipataan? Voitteko näyttää minulle tällä palalla? Niin minä osaan tuon isomman. Noin. Dipataan ja mitä sitten näyttää? Ei voi laittaa lusikalle. Näyttäkää, miten se syödään. Minä tiedän, että se on tuoretta. Ahaa, selvä. Minäpä otan itseni tästä palan. Noin. Noin. Ja sitten... Mielenkiintoista. Mutta minä luulen, että tämä pala ei ole aivan tuoretta. Voitteko todistaa minulle, että tämä pala on tuoretta? Minä puolitan sen. Jos te syösitte tuon puolikkaan, niin minä uskallan syödä tämän puolikkaan. Minä haluan, että Anna mulle se lautanen. Joo. otamme Okay. silloa ja... Joo, selvä. Mm. Joo. Selvä. No niin. Ja entäs tuo, jos sekin laitetaan puoliksi, niin uskallan syödä toisen puolikkaan. Noin, näytättekö minulle? Niin, sitten meidän täytyy tutustua mantsikoihin. Ja sen jälkeen sitten on maksun aika, eikö niin? Sitten maksetaan kaikista ruoasta. Mutta saat kyllä banaaniakin. Kiitos. Mansikkako? Aha, minä teen samalla tavalla. Voitteko näyttää vielä kerran, miten se dipataan hienosti tässä? Eli siihen laitetaan tuota lakkahiloa aivan. Noinko vähän vai voiko sitä laittaa enemmän? Voi. Selvä. Aha, ja sitten vaan työnnetään suuhun. Hienoa. Sitten. Mansikkakakon. Minä teen mansikkakakun. Eli otetaan mansikka ja laitetaan siihen herneen. No, ja sitten suuhun. Näyttäkääpä mallia. Hienoa, mahtavaa. Mahtavaa. Mitäs tämä vadelmanlaita sitten? Sinnekin saa työnnettyä herneen. Ne on vadelma. Joo. Eli otetaan... Ne on vähän niin kuin päitä, joilla Tarvitse ei vettä, ole äiti? silmiä ja tukka. Okay. No, minulla on tekonenä. Ai joo. Eli laitetaan herne vaan tänne vadelmaan. Joo. Ja työnnetään. Sitten näytän vielä kerran, että muistat. Tuo täytyy työntää syvään. Selvä. Sitten tälleen ottaa yhdessä kohtaa haukun. Joo. Näin, katso. Joo. Mansikasta voi herranen nousta jo. Selvä, kiitoksia. Näytätkö vielä kerran, että minä tein sen varmasti oikein. Eli otetaan vadelma. Näin. Ja etsitään, mikä olisi sopivan kokoinen. Sopivan kokoinen herne, selvä. Katso. Eli Noin. tälleen. Selvä. Ja sitten työnnetään se sinne. Sitten tästä. Noin. Siitä tulee lopussa tän näköinen Joo. jo. Ja sitten syödään. Hienoa. Eli otatko? Juu, no nyt minä ymmärsin. Otan tuossa tuommoisen pikkuisen. Laitan herneen vauvavadelman ja syön. Kerrassaan herkullista. Minä rakastan eniten tätä mansaa. Aivan. Mutta saanko vielä kokeilla? Voitteko vielä näyttää tuota vadelmatempun? Eli yksi otetaan vadelma,
minä otan samanlaisen vadelman, näin. Ja sitten herneen laitan siihen koloon. Onko se näin? Minä näytän ja sitten, jos sinulla on rutikuivat huulet, Niin. niin Voi vähän kostuttaa tällä ilmeisesti. No. näin. Hienoa. Ja nyt laitanko herneen tähän? Juu. Aha. Ja sitten syödään. Näyttäkää, että tekin syötte. Minä tiedän, että tämä on tuoretta. Hyvä. Se on tuoretta, kun tekin syötte. Kiitos. Mitäs, niin se oli tämä banaani, kun minulla on ihan pikkasen nälkä, niin voitko näyttää, miten tämä kuoritaan? Nämä suomalaiset banaanit ovat hieman erilaisia kuin mitä meillä päin. Tälleen. Aloitetaan täältä Naksauta ylhäältä, tästä. naksautetaan tämä kaula niin kuin naks. Aivan. Ja miten sitten? Kuoritaanko se loppuun asti sitten? Minä näytän. Juu. Sitten Minä koitan tästä tänään. vain lähdet vetämään. Lähden vetämään näin ihan loppuun asti. Noin. Selvä. Ja miten sitten? Ja sitten toiselle puolelle sama. Täytyy kuoria se toinenkin puoli ilmeisesti. Niin. Elikkä, Minä vain näytin. voitteko syödä? Minä haluaisin varmistaa, että nämä, koska meillä päin joskus ne banaanit ovat pilaantuneita. Voisitko haukata ja syödä, että minä uskallan varmasti syödä. Eli onko se näin, kun se kuoritaan? Mm. Ja sitten ihan suu tänne vai pitääkö taittaa pala? Suu. Suu voidaan laittaa suoraan. Aivan. Minulla on vähän sellainen mielikuva, että tämä voisi olla pilaantunut. Meillä usein meillä päin ne banaanit ovat pilaantuneet keskeltä. Voitko näyttää, että se ei ole pilaantunut keskeltä? Jos te syötte sieltä alusta sinne keskellä asti, niin sitten minä uskon. Älkää syökö kuharta. Mm. Mutta tämä, katsokaa, minä tarkoitan sitä, että haluaisin syödä tuolta alusta aina sinne keskellä asti. Varokaa kuorta, se ei ole kuorittu vielä. Sen täytyy kuoria se. No. Mm. No. Meidän, jos te syötte tämän palan siellä ylhäällä, niin voimme varmistua, että se ei varmasti ole keskeltä pilaantunut. Joo, siinä ei ole, oho, se näyttää aika pelottavalta, puolikas banaani. Olkaa hyvä ja syökää tuo yläosa, niin minä tiedän, että se ei ole pilaantunut. Näyttääkö kohta kuorin? Joo. Aha, se ei näyttänyt pilaantunut. Hyvä, minä nyt uskon, että se keskiosa ei ole pilaantunut. Sitten entäs tämä loppuosa? Meillä joskus loppuosassa on semmoista mustaa. Onko teillä varmuutta, että ei tule mustaa kohtaa, kun pääsen loppuun asti? Uskallanko syödä? Ja minä luotan teihin. Ja te varmaan näytätte mallia, miten syödään se loppuun asti se banaani. Joo, se on. Ja jos on, niin voi pyyhkiä sen johonkin. Joo, Ja ottaa pois. joo. Ja sitten... Yps. Jätänkin tämän asiakkaan. Minä suosittelen, että te syötte tuon loppuun, koska minä en uskalla muuten syödä sitä loppuun. Ja sitten jos te syötte sen loppuun, niin sitten minä varmistun, että tämä on aivan Se. tuore banaani. Sitten puuttuu vielä tuo keskiosa. Juu, näyttää hyvältä. Kun meillä on aina ollut joku yllätys meillä päin banaanissa, että siellä on joku sellainen musta täpä. Mutta täällä ei näytä löytyvän sitä. Teillä päin on hyviä banaaneja, eikö niin? Ja voi tehdä kylläkin banaaneillekin tämän tempun. Ahaa, aivan. Minäpä kokeilen sitä. Näin, katsos. Joo. Body. Manikyr. Ja manikyr. No niin. Ja... Aivan. Joo, se söit koko banaani. Mm.
Juu, kyllä minä voin ottaa. Haluatko ostaa näitä Joo. vai ottaa täältä? Suosittuja. Haluatko? Ui. Minä on ihmetteni karkasti ja haluan sen lyö. Oi. Ja nyt olisi vielä sitten vadelmavuoro. Voitteko näyttää, että näitä vadelmia uskaltaa syödä, että ne ovat ihan terveellisiä? Ovat. Kunhan vain tarkistat, että ei ole matoja. Aivan. Niin sitten voi syödä. Vai matoja? No onneksi minä katoin kyllä sisälle, enkä nähnyt mitään matoa. Tätä ehkä kannattaa syödä. Entäs tämä mansikkaherkkupala? Voitteko näyttää, miten te yleensä syötte näitä mansikoita täällä päin? Ahaa, suoraan tiputetaan suuhun ja nautitaan. Koita. No ei, laitetaanpa se puoliksi, niin minä näen, miten te syötte. Noin. Ahaa, sillä tavalla. Se onkin makea mansikka, todella hyvä. Ja täällä on yksi viimeinen herne. Tuota varjomaa ei kannata syödä, se ei ole oikein hyvä. Me laitamme tämän tänne ja puolet tänne. Haluatko sinä? Te saatte syödä sen. Onko täällä lisää hernettä? On. Mm. No sitten avaamme ja jäämme nämä. Voitteko näyttää minulle, pystyykö 3 hernettä syömään kerralla? Me olemme tottuneet meillä päin syömään vain 2 hernettä kerralla. Pystytte? Eli Miten? painatte niitä vähän pöytään, Juu. että ne pienentyy. Aivan. Sitten otatte puolikkaan Juu. kaikista. Juu. Puolikkaan noin. Ja sitten työnnetään suuhun päin. Ei. Oho. Vaan sitten nipistetään niitä tähän kasaan ja... Ja aivan. Ja sitten nielaistaan, eikö niin? Täytyykö niitä puraskella? Täytyy varmaan. Hyvä. Kiitoksia vihjeestä. No niin. Onkohan täällä vielä niitä? Voimme kokeilla, kun alan oppia. Roskia. Entäs onko tässäkin vain roskia? Sitten kaikki on näköjään syöty. Minä käyn Tänne vaan. katsomassa. Olisiko jos missään lisää? Hei! Me voidaan tehdä sitten video siitä, mutta ehdottomasti ruoan jälkeen. Älä pysäytä. Joo, anna. Mä annan se sulle ruoan jälkeen.